Suomen kielessä on yli 20 erilaista ryhmää sanoja. Ja siksi joskus on vaikea tietää, mikä suffiksi tulee mihin paikkaan. Mutta nyt katsotaan tavallisia sanatyyppejä, sellaisia sanaryhmiä, joista suomen kielessä on paljon sanoja. Yksi oikein hyvä ryhmä on sellaiset sanat, joiden lopussa on o, ö, u, y, a tai ä. Koska sinä voit vain ottaa sanan ja panna sen perään jonkun päätteen, jonkun suffiksin. Esimerkiksi tässä on yksi pöllö, mutta puussa on kaksi pöllöä. Esimerkiksi no tuo pöllöön, siitä on oikeastaan vaikea keksiä mitään järkevää lausetta, mutta ehkä minä osoitan aseella pöllöön tai pöllöön tulee flunssa. Voisi olla joku sellainen, missä voisi käyttää tuota mihin muotoa. Mutta pöllöt istuvat puussa voisi olla ihan hyvä lause. Tai tuossa pöllössä on joku sairaus, joku vika. Toinen ei ehkä niin iso sanatyyppi, mutta aika tavallinen. Työ, maa, puu, pää. Sellaiset pienet sanat ja sanan lopussa on kaksi vokaalia. Niillä on myös vähän samanlainen taivutus. Eli siellä on aina vokaali, vokaali lopussa. Jos on kaksi vokaalia, niin mitä ketä muoto on TA tai TÄ? Minulla on työ, yksi työ, mutta minulla on kaksi työtä. Tai minä rakastan minun työtä, jos on sellainen verbi, jonka kanssa täytyy tulla tämä a, ä, ta, tä partitiivimuoto. Aamulla minä menen työhön. Jos on kaksi vokaalia, mihin muoto voi olla hon tai hön, kun on tällainen pikkusana. Minä tein jo kaikki työt. Se on monikko. Minä käyn työssä joka päivä. Minä olen nyt työssä. Jos sinulla on esimerkiksi sana maa, maata, maahan, maat, maassa, tulee samalla tavalla. I-tyypin sanat on paha ryhmä, koska sen lisäksi, että sinä katsot täällä sanan lopussa on i, sinun täytyy tietää, onko se moderni sana tai toisesta kielestä lainasana. Jos se on moderni sana, esimerkiksi passi tai bussi, 200 vuotta sitten Suomessa ei ollut passia, ei bussia tai pankkia, sitten sanan taivutus on helppo. Siellä vain sana plus a. Minulla on yksi passi. Minulla on kaksi passia. Minä hain poliisilaitokselta leiman passiin. Tai meidän perheen kaikki passit ovat laatikossa. Tässä passissa on vielä puoli vuotta aikaa jäljellä.
se on voimassa vähän aikaa. Jos on passi tai bussi tai muuten uusi sana, se menee samalla tavalla kuin tämä passi. Mutta jos sana on vanha, Suomen historiassa paljon aikaa sitten oli järvi, oli lampi, oli joki, oli lahti. Tällainen vanha, tavallisesti luontosana, luonnossa on paljon tämän tyyppisiä sanoja. Siellä tulee iin paikalle e, kun me panemme sanan loppuun suffiksin. Esimerkiksi Lahdessa on yksi iso järvi, vesijärvi, mutta Orimattilassa ei ole järveä. I menee pois, tulee E. Tai minun kotikaupungissa on kaksi järveä. Silloin sinä tarvitset tämän a-ä-muodon, kun sinulla on numero. Yksi järvi, mutta kaksi järveä. Minä menen järveen uimaan. Mihin? Minä sukellan järveen. I menee pois, tulee E, ja tämä E-N on mihin muoto. Minusta minä ajattelen, että kaikki järvet ovat kauniita. Minä uin kesällä järvessä. Samanlainen sana Suomi, Suomea, Suomeen, Suomet, Suomessa. Ne ovat vanhoja sanoja. Ja i lopussa. Olisi kiva, jos i-tyypin sanat olisivat kaikki tässä, mutta valitettavasti on vielä supervanhat sanat. Tässä on esimerkiksi kieli. Voi olla ni, ri, li. Kieli, pieni, suuri. Oikein vanhat sanat. Sieltä voi mitä muodossa, partitiivimuodossa, mennä kokonaan i pois. Minä puhun suomen kieltä. I pois plus sitten tämä tä. Minä rakastan minun pientä lasta. Torilla on kaksi suurta autoa. Minä rakastan merta. Kun minä muutin Suomeen, minä ihastuin suomen kieleen. Nyt tulee tämä ekstra e. I menee pois ja sitten mihin muodossa tulee ekstra e. Mitä muodossa ei, mutta mihin muodossa kyllä. Suomen kieleen tarvitaan monta suffiksia. Kaikki kielet ovat kiinnostavia. Suomen kielessä on paljon suffikseja, paljon päätteitä. Eli me voimme puhua, että tässä on kaksi erilaista vartaloa tässä sanassa. On sellainen, siellä voi olla e, mutta mitä muodossa e ei ole mukana. Ja vielä on
yksi i-spesiaali ryhmä, jos siellä sanan lopussa on si ja lisäksi se on vanha sana, sitten voi olla, että si menee kokonaan pois. Minulla on uusi auto. Negatiivinen lause, minulla ei ole uutta autoa. Siellä on kaksi teetä ja a. Mitä ketä muoto? Tai minä menen uuteen taloon. Sinne tulee ekstra te väliin. Mihin? Mihin minä menen? Minä menen uuteen kauppaan. Minä tutustun uuteen opiskelijaan. Ja vielä voi olla de-vartalo. Siellä on konsonantti, voi vielä vaihtua. Jos on t-monikko, sinä kirjoitatkin uudet. Minulla on uudet kengät. Tai minä asun uudessa talossa. Valitettavasti tässä ryhmässä on, voi sanoa, että kolme erilaista vartaloa. Uusi, uutta, uuteen, uudet, uudessa. Joskus opiskelijat kysyvät, no mitä sitten kun bussi? Bussi ei ole tässä ryhmässä, koska bussi on moderni sana. Eli tämä si ja oikein vanha sana silloin kuuluu tähän samaan kategoriaan. Vesi, vettä, veteen, vedet, vedessä. Käsi, kättä, käteen, kädet, kädessä. Ne ovat vanhoja si sanoja. Jos sanan lopussa on e, sinne tulee mitä ketä muodossa tupla t. Minä rakastan minun perhettä. Tai jos on mihin muoto tai kaikki muut muodot, sinne tulee sanan loppuun vielä ekstra e. Ja nyt kun täällä on kaksi vokaalia, mihin muodossa tulee variantti seen? Perheeseen. Meidän perheeseen syntyy vauva esimerkiksi. Minä menen toiseen huoneeseen. Minä rakastan minun omaa huonetta. Se on samanlainen. Kaikki perheet ovat tuossa talossa vanhoja. Perhe plus e plus t. Huoneet, veneet, ihan samanlaisia sanoja. Tuossa perheessä on kaksi koiraa. Perhe plus e plus missä muoto. Jos sanan lopussa on nen, sinne tulee ekstra s tai ekstra c. Ja tämä nen menee kokonaan pois. Esimerkiksi minulla on hyvä nainen naapurissa. Minun naapurissa asuu 4 naista. Minä tutustun uuteen naapuriin.